Tällä videolla katsotaan, miten saat siirrettyä kaikki viitteesi RefWorksista Zoteroon. Kirjaudu ensin RefWorks-tilillesi osoitteessa refworks.proquest.com. Valitse haluamasi viitteesi RefWorksissa. Voit siirtää kaikki viitteesi kerrallaan, tai jos viitteesi ovat RefWorksissa lajiteltuna kansioihin ja haluat säilyttää kansion rakenteen Zoterossa, niin siirrä viitteet kansio kerrallaan. Siirretään tässä videossa kuitenkin kaikki viitteet kerrallaan. Valitse ensin All References-sivulla Display-kohdasta riittävän suuri määrä viitteitä yhdelle näytölle, jotta saat valittua kaikki viitteesi yhdellä kertaa. Jos sinulla on enemmän kuin 2000 viitettä RefWorksissa, siirrä viitteet useammassa erässä. Valitse seuraavaksi ylälaidan valikosta Share ja Export References. Valitse avautuvasta ikkunasta formaatiksi RIS Format ja klikkaa Export. Voit avata tiedoston suoraan Zoterossa tai tallentaa export.ris-tiedoston koneellesi. Avaa seuraavaksi Zotero ja valitse File-valikosta Import. Klikkaa Next. Valitse äsken lataamasi export-tiedosto koneeltasi ja avaa se. Options-ikkunassa voit valita, haluatko luoda siirtämillesi viitteille uuden kansion. Valitse Place Imported Collections and Items into New Collection sekä tiedostojen käsittelyn. Valitse Copy Files to the Zotero Storage Folder. Klikkaa Next. Kun viitteiden tuonti on valmista, löydät importoimasi viitteet Zoterosta Export-nimisestä kansiosta, jonka voit nimetä uudelleen.